Ohueksi muotoilun Ultrabook-tietokoneen sisuskalujen suunnittelussa insinööri on laitettu koville. Mitä ohuen kannettavan kuorinalta loppujen lopuksi paljastuu? Otetaanpa selvää. Laitteen kansi on kiinni kasalla pieniä ristipääruuveja. Pieni meisseli on tällä kertaa tarpeen. Kansi lähtee helposti irti ilman turhia ponnisteluja. Kannen alta paljastuu miltei puolet kuorien sisäisestä tilasta vievä akku. Akun vaihto onnistuu tämän mallin kohdalla tarvittaessa myös itse. Samaa ei voi sanoa kaikista ultraboogeista. 3 piirikorttia yhdistävät liittimet saa nostettua helposti pois tieltä. Raivataanpa koneeseen hieman lisätilaa irrottamalla tuulettimet. Yhdessä lämpöä siirtävien elementtien kanssa ne pitävät koneen viileänä kovemmassakin rasituksessa. Koneen massamuistina toimii SSD-levy. Pieneen kokoon on saatu puristettua 128 gigatavua tallennustilaa. Toiselta puolelta konetta löytyy langattoman verkkoyhteyden radiopiiri, johon 2 antennijohtoa kiinnittyy. Ei muuta kuin piuhat irti ja eteenpäin. Itse pääemolemen vieressä on 2 piirikorttia, joissa on lisälaitteiden kytkemisen ja virransyötön kannalta olennaisia komponentteja. Nyppäistäänpä nekin pois tieltä tilaa viemästä. Itse koneen sydän on hyvinkin kompakti kokonaisuus. Varsinaiselta emolevyltä löytyvät niin muistipiirit kuin lämpöputkien alla piilossa oleva suoritin. Suoritin paljastuu irrottamalla lämpösuojan ruuvi ja taivuttamalla lämpöä siirtävä putki sivuun. Suojapellin alta puolestaan löytyvät emolevylle integroidut muistipiirit. Näyttö on päärungossa kiinni 6 ruuvilla. Pienellä taivuttelulla näyttö irtoaa rungosta. Kosketuslevy on kiinni 4 ruuvilla. Lisäksi sitä pitää paikallaan 2 paksua muoviteipin palasta. Itse kosketuslevy napsahtaa helposti irti. Siinäpä se. Kompaktiin tilaan on saatu pakattua melkoinen määrä tehokasta tietotekniikkaa. Kyllä se silti näytti kauniimmalta ehjänä. Vieläköhän tästä saisi toimivan kalun.